nyt sinne jää se 7 keila pystyy Pasilla. Joo, Pasilla jälleen hieman vajaa heittotolla radalla 20. Ja tämä tarkoittaa sitä, että Ollin johto on noin 5, tai on tällä hetkellä 15 pistettä. Niin, täältä kun katsotaan näitä voittajalistoja, niin vuodelta 75 löytyy henkilö, jonka nimi on Ailo Uotila. Mahtaako olla sukua? Kyllä, siinä on isä ja poika pari on molemmat voittanut kolmasti Rauppeni. Ja nyt haetaan toista voittoa Pasi Uotilalle. Kyllä, se on todella harvinaisuus, kaksi voittoa Ballmastersissa, niin kuin listaa, jos katseli viimeiseltä 10 vuodelta, niin eri nimiä sieltä aina löytyy. Simo Vähäkorpela on voittanut tämän turnauksen 2 kertaa peräkkäin vuosina 83 ja 84. Kyllä, harvinaista se on. Eli erot on todella pieniä ja taso on aika kova. Kyllä. Nythän puhutaan maasta. Nythän ollaan maassa, joka on itse asiassa amatöörikeilailun aivan huippumaita maailmassa Ruotsin ja USA:n ohella. Kyllä, siinä on 3 kovinta amatöörimaata. Ja jälleen hyvä kaato Pasi Uotilalle. Kyllä, molemmilla pelaajilla tuntuu nyt olevan, että tuo rata 19 tuntuu helposti saavan pallon kasvoon ja jopa kaatojakin. Tai ehkä väärin sanoa helposti, mutta helpommin kuitenkin tuo rata 20. Ollin johto 15 pistettä ja hän pystyy sitä kasvattamaan 10 vielä, jos saisi kaadan radalle 20 tehtyä. Niitä jo 3 peräkkäin alla on. Olli Tiainen. Ja hyvin osuu. Kyllä. Myöskin vähän radalla 20. Nyt Ollilla on nyt jo tässä 4 peräkkäistä kaatoa. Kyllä, Ollilta hieman niin sanotusti sisäkautta pallo meni, eli vähän rasvaa pitkin koko matkan, mutta hyvin pallo syvälle taskuun ja kaatohan sieltä tuli. Ollin johto 25 pistettä. Pallo hieman muutti suuntaansa tuon kärkikeilan jälkeen ihan oikeaan suuntaan. Joo, kyllä. Ja jälleen kaato. Kyllä, mikä se oli taas se sun Olli onnekas lempinimi, mikä Ollille on tässä nyt päivän mittaan antanut. Tuo oli kyllä todella onnekas kaato. Vaikka tietysti taitavalla kaverilla pitääkin olla onnea kyllä, mukana. Kyllä, ja mitä paremmin pelaat, sitä enemmän käy onnea. Nyt näyttää siltä, että Olli on löytämässä jälleen sitä virettä, mikä hänellä on ollut tämän turnauksen aikana aika ajoin. Kyllä, hyvä sarja Olli tekemässä 5 kaadon jonoja alla. Naisten maajoukkueen valmentaja näyttää omille suojatelleen, miten hommaa pitää tehdä. Nassinen jää yksi kela pystyy. Pasilla nyt ei todellakaan onnea käy, että äsken tällä samalla radalla hyvästä hieman vajasta taskuosumasta 7 kela pystyyn ja nyt samantyyppinen osuma ja 10 kela pystyyn. Miten on muuten mahdollista, että Teemu Raatikainen tällä hetkellä harjoittelee tuolla oikeassa laidassa? Onko se sallittua? Joo, kyllä siinä vaiheessa, kun nämä muut pelaajat pelaavat kuljetuspeliotteluitaan, niin aina seuraavan ottelun pelaaja pääsee lämmittelemään tuonne muualle. Ei kilpailuradoille, vaan tuonne muualle sivuun. Mahtaako olla häiriötä tuollaisesta? Ei oikeastaan. Kyllä pelaajat on tottunut siihen, että pientä häiriötäkin on. Muuten täällä Tallin keilahallissa valitsi aika syvä hiljaisuus, ihmiset seuraavat tiivisti. Pelaajille yritetään antaa keskittymisrauha. Kauniisti kiersi pallo siihen oikeaan paikkaan. Kyllä, hyvä heitto jälleen Pasilta ja raata 9 ruutuun, mutta näyttää kyllä siltä, että alkaa olla hieman liian myöhäistä tuo. Oikea reikä löytyi hieman liian myöhään. Kyllä hyvin Pasi on osunut tällä radalla 19 ja samoin kyllä nyt tuolla 20, mutta pari hieman epäonnekasta ja pari kertaa keila pystyy. Niin kun katsotaan tuota Olli Tiaisen sarjaa, niin hänellä on nyt tosiaan peräkkäin 5 kaatoa ja siellä on ainoastaan kaksi kertaa, kun hän on jättänyt muutaman keilan 3 keilaa pystyyn ja pystynyt nekin hyvin paikkaamaan.
millä Olli lähtee hakemaan kuudetta perättäessä kaatua. Aika lähellä se oli. Kyllä, Ollilta ihan hyvä heitto. Mutta kymppikeillä pystyy. Pallo ei ihan tarpeeksi. Se on tilanne, että Olli ei tällä hetkellä edes tarvitse tehdä noita peräkkäiskaatoja enää, että hänelle riittää, että hän tekee paikon takaa myös seuraavaan ruutuun ja sillä hän etenee seuraavaan otteluun Teemu Raatikasta vastaan. Ja ainakin tästä ensimmäisestä tuli paikka. Olli Tiaisella kahdeksannessa ruudussa 199 pistettä, kun Pasi Otilalla on samassa vaiheessa 165 pistettä. Kyllä, että Olli tehdessään ehjän ruudun saa yli 230 tähän sarjaan ja Pasin maksimit ovat 225. Eli ratkaisu saattaa tulla tässä, mutta se ei ole se. Ei tullut. Itse asiassa aika paha reikä syntyi jälleen tuon. Kyllä, nyt jos Olli ottaa tuosta nuo niin sanotusti varmat pois, eli nuo kaksi keelaa tuolta vasemmalta reunalta, nelosen ja seiskan, niin Olli saa sarjakseen 225. Mikä on täsmälleen sama pistemäärä, mihin Pasi Uotila pääsee tehdessään kolme kaatoa kymppiruutu. Eli viimeiseen ruutuun tämä jälleen kerran menee. Kyllä näin. No varmaan päälle kaksi. Kyllä, keilaa. Tärkeät kaksi olivat nuo, että nyt tosiaan, mikäli Pasi tekee tuon kolme kaatoa, niin näemme toisen kahden ruudun uusimman. Jännittäväksi menee. 225 pistettä on siis Olli Tiaisen loppulukemat. Ei ole Olli aivan tyytyväinen kymppiruudun suorituksensa. Mahdollisuudet pysyvät vielä. Kyllä, kahta kaataa vielä vaaditaan. Se on kyllä aika kova suoritus, jos tässä vaiheessa vielä onnistuu nousemaan, pusertamaan itsensä rinnalle. Näissä tilanteissa voittoja terotetaan. Siellä se on. Kyllä. Yhtä kaatua vaille. Uusinta. Nyt on rautahermoinen kaveri tämä 24-vuotias espoolainen. Kyllä, sen Pasi on kyllä todistanut jo aikaisemminkin. Kilpailuhermoja hänellä kyllä on.